Näitä videoita löytyy netistä ja on DVD:tä ja kaiken näköistä, mutta tämä on semmoinen setti, mitä me ollaan pyöritetty ja pääosin peruskuntakaudella sellaista kestävyysharjoittelua vähän eri tavalla tehtynä. Välillä ajan kanssa, välillä toistomäärillä. Mutta sitten aika paljon myös käytetty palauttavana harjoittajana tätä, että pikkasen kevyemmällä painolla samat liikkeet, pitkiä toistomääriä saatu sitä kautta vähän etreyttä ja huoltoa kropalle. Että Kuulan kanssa niin kun myös tuo mielikuvitus on rajana, että mitä sen kanssa tehdään. Tässä on yksi sekti, mitä touhutaan. Ja sitten se justiinsa, että miten sitä tehdään ja minkälaisia välejä siellä pidetään, että jos tehdään yksi suoritus kuulalla, niin mitä siinä välissä tehdään. Mä otin tähän nyt pääosin, te saatte itse päättää, mitä te siinä välissä tehdään. Teette pareittain touhutaan, toinen tekee kuulalla aina sen liikkeen. Se on, mä aina sanon suurin piirtein toistomäärä. Testaatte, kokeilette sitä hommaa. Ja se toinen pareista sitten, niin perusuttu on se, että liikkuu, ainakin kävelee, vähän palauttelee tai juoksee mieluiten. Ja sitten mä näytän tuosta muutamat liikkeet, mitä voisit käydä testaamassa. Että välillä juokset ja välillä käytte heittää palloa, välillä tuon levyn kanssa. Ja tota noin, niin eikä siinä kummuta. Alkaa sitten täällä näin. Tää on kevyttä kuulla, mutta tässä näin voi hakea ja vähän hakea ristiinjuoksu, tällaista kävelyä, keskivartalo tiukkana. Tai käydä täällä kolmintaan. Kroppaa koko ajan tiukkana. Huonot väli. Yleisurheilija voi näyttää siitä vielä lisää mallia. Tämä voi vähän säätää. Täällä voi vähän poppia. Oman fiiliksen ja kunnon mukaan. Vaat samaan kun vedetään, niin käsi tavallaan työnnetään ylös tuonne kahaan. Se ei niinku heilaa sieltä hirveästi. Hyvä! Ensimmäinen katto kaara yhdessä se liike siitä. Ja nyt toinen pareista jää tekee sen. Mä sanon toistomäärät. Ensimmäinen on ihan kyykky. Painan tänne taakse. Ja perus se, että jos kantapäät on maassa, mennään niin alas kun päästään. Mutta ei mennä liikaa kumartuttuneet. Enää kun päästään suorassa peruskyykkyasennossa mennä. Sitten jos haluaa vähän vaikeutta ja tasapainoa siihen, sitten joutuu irrottaa kantapäät maasta ja hakee vähän tasapainoa. Kokeilkaa molempia. Kymmenkosen maassa. Kun veto lähtee täältä näin, niin vedään se jaloilla loppuun asti. Ja sitten tuonne ylös. Ja tästä näin mennään kyykkyyn vielä. Ja uudestaan. Jos se tuntuu, että tämä raju veto pitäisi olla tossa toi. Ja otatte käsillä vastaan ja kyykky siitä. Jos ei tule kyykky siitä, paino tuohon niskan taakse ja kyykky. Ja uudestaan. Jos se tuntuu ylivoimaiselta, niin sit voi tehdä perusliikkeenä kunnolla siitä kaavasta näin kiinni. Ja raju veto vaan sinne. Ja jos on hyvä liikkuvuus, niin sieltä pääsee kyykkyyn. Paino on siellä suoraan mennyt. Onko saatu? Ei ole sellainen jäykkä puristus, vaan se pitää kiinni, vaan se oikeasti lennähtää sinne ylös. Oikeasti ottaa puristus ja sitten hölläys ja vastaan on nousu. Ja veto on mahdollisimman lähellä kroppaa, kun teillä on kevyt paino, niin kävetäkö sitä tuolta? Tempo tonne alle ja varpaille nousu. Tää pitää itse ihan suorassa siis. Ei lähde. Kroppa vei kulonsa. Veto tonne ja sitten taas tiukka
kartta laivoja, niin se kiristää kyllä siihen kyykkyyn mennessä. Right.